Tänään meidän luokallemme tulee uusi oppilas. Hei, Jenni. Mitä? Patrick. Se sun syntymäpäivä opettajalta on tämä. Siis mikä että? Tämä, että meidän luokallemme tulee uusi oppilas. Niin, sä feilasit vähän. Sä luulit, että se olisi ollut oikeasti jotain kivaa. Fanni, pidä turpos kiinni. Lopettakaa nyt nauraminen. Että kyllä saa niinku nauraa syntymäpäiväsankarille. Mutta sä voit tulla nyt, Noora. Mene tohon Jennin viereen vaan. Okei. Okay. Oot sä Jenni? Hei Noora, tule sittenkin tänne ylös takaisin. Okei. Okay. Miksi mun piti tulla tänne? No, kerro jotain. Miksi sä tulit tänne ja miksi sä muutit tänne? Kerro jotain susta. Mistä? Mä en tiedä mitä keksiä. No, mä muutin tuolta Lapista tänne Sipooseen. Ja mä olen mä oon 11 vuotta. Ja mulla on syntymäpäivä 14. joulukuuta. Niin. Joo. Ja niin. Okei, me nyt vain istumaan tänne Jennin viereen. Juu. Joo, tosiaan toi oli Jennin syntymäpäivä ja lahja minulta hänelle. Opettaja on ihan tyhmä. Mun mielestä hän oli kiva sinulle. Mehän voitaisiin olla ystäviä. Ei todellakaan. Mitä sä sanoit? Ei mitään. Okei, nyt voit ottaa mutikan kirjat esiin. Hei opettaja, saaks mä mennä vessaan? Ja Noora löyhkää. Niin mä en halua olla hänen vieressä. Vähän käytöstapoja. Juu, ja sä voit mennä vessaan. Mene huomenna pesulla. Muuten mä jatkan sun kiusaamista. Okei, mutta ottakaa nyt matikan kirjan esiin. Kirjat esiin. Mulla oli matikkaan kirjaa vielä. Ahaa, ei niin. Mä hain sulle matikan kirjan. Hyi, Noora löyhkä oikeesti. Miksi mun pitää istua hänen vieressä? Tai takana? Hän löyhkää ihan hirveesti. Noora löyhkää. Noora löyhkää tänne taakse asti. Tännekin. Noora löyhkää niin hällysti. Noora, mene pesulle. Noora löyhkää. Noora.